Joo, tässä taas. Erilaiset ideologiat, uskonnot, näkemykset ja, periaatteet ja muut on vienyt ihmiskuntaa tietyllä tavalla eteenpäin. Ja joissain tapauksissa, kun sellainen massa ihmisiä ja ideologiat lähtee liikkeelle, niin on aina ollut ihmisiä, jotka päättävät, että hei, mä voisin ottaa ton komentoon ja johtaa se jonnekin, tai niillä on joku ihmeen visio, jolla saadaan se aikaan. Ja joissain tapauksessa, jos se menee hemmetisti pipariksi, niin siitä tulee sellainen sotku, että sitä saa selvitellä hemmetin paljon. Koko ihmiskunnan historia on täynnä näitä hetkiä. Ja niitä on valitettavasti alkanut esiintyä vähän ikävissä paikoissa. Britanniassa esimerkiksi vankiloissa, ja löytyy sitä kyllä muuta ympäri Eurooppaa, Yhdysvaltoja ja muualtakin maailmasta. Britanniassa oli huomattu, että aika selvät islamilaiset radikaalit ja terroristit niin kuin, käyttää niin kuin tekosynä, että islamin puolustaminen on hyvä tekosyy väkivallalle ja terrorille niin kuin vankiloissa, joita kohdistuu niin kuin muslimivankeihin ja muita vastaavaa. Tähän on tosi hyvä niin kuin yleinenkin, mitähän nytkin maailmalla tapahtuu, Antifa ja muita, vastustetaan fasismia, joten natsien lyöminen on ok. Niin kuin sanot vaan, että toi on natsi, niin sitä voi mennä lyömään. Eli väkivalta ihan ok. Sehän on niin kuin aika karmea tilanne sinänsä. Sitten tietenkin auttaa se, että itse pääsee määrittelemään, kenen sitä väkivaltaa pitää kohdistaa. Mutta kumminkin. Tässä tapauksessa nämä islamistit, jotka on ollut, ne pakottaa niin kuin yleisemmin niin kuin muslimeita kaikkia, jotka on vankilassa, vaikka ihan mistä tahansa, eikä haluaisi vaan muuta kuin olla rauhassa ja hoitaa niin kuin tuomisen loppu ja toivon mukaan palata kansalaisiksi ihan normaaliksi ja ihan asiaan kuuluvaksi. Niin nämä veljeskuntalaiset päättää, että ne pakottaa ne niin kuin tulemaan siihen ja sitten pakottaa myös ei-muslimia, että käännynnäiseksi. Ja tämä on aika muun se, että se pakottaa niitä liittymään niin sanotusti tähän heimoon ja muuhun ja islamilaisen lain mukaan. Sä et voi vaihtaa uskontaa, kun kerran on muslimis kääntynyt. Eli tämä on aika hieno tilanne sinne. Ja sinänsä, ja sitten kun sä oot liittynyt, niin tässä on niinku sellainen, että ne pitää kirjaa, että ketkä on siinä muslimeihin liittynyt. Ja sitten jos sä pääset vankilasta, niin siellä veljeskunta tavoittaa niinku kaikki ne henkilöt, jotka on ollut, että se, jos ne hylkää islamin tai ei tuu, niin sitten se rupeaa veljeskuntaa metsästää sitä maahan ja no, voissaan tapauksessa rupeaa tekemään vähän ikäviä tekoja. En mä tiedä, meneekö siihen tappamaan, joissain maissa kylläkin. Ja se alkaa myös länsimaissa yleistyä, että oikeasti kiristetään ja pakotetaan niiden myötämieliseksi. Tai ainakin olemaan hiljaa ja ehkä pahimmassa tapauksessa auttamaan. Tai pahimmassa tapauksessa uhkaillaan niin tarpeeksi, että se tekee jotain vähän epämiellyttävämpiä tekoja ne ihmiset. Brittiläiset on huomassa sen kanssa aika vähän ikävämmin, että koska 15% vankilan populaatiosta on niitä muslimia. Ja se on näyttänyt, että iso, että siinä on ollut prosenttiosuus niistä, jotka vankiloista, jotka aikoo hallita sitä koko vankilapopulaatiota. Se veljeskunta niin oikeasti pelottelee monia vankeja ja vartioitakin. Eli selvittää, ketä vartijat on, niiden perheet ja muuta vastaavaa sitten normaalia uhkausta ja, niin, ja terroria sinne päin. Ja nämä jengijohtajat tai imaanit, uskonnolliset johdet, papit ja niin mitä vastaavat. Eli ne on niin kuin ottaa sen koko homma haltuun ja radikaalista versiota siitä saarnaa. No, sillähän saa hemmetisti jengiä koko ja niin poispäin. Ja samalla sillä voi hyvin oikeuttaa niin kuin kaikki tällaiset tekonsa loistavasti. Joo, tästähän on varoitettu aika monessa tapauksessa, millä tavalla tämä menee. Lännessä on alettu huomata. Yhdysvalloissa tämä huomattiin 90-luvulla ja ne päätti, että jotain tarvitsisi tehdä. Yhdysvalloissa oli pari etua, että meillä oli vähän pienempi osuus muslimeita niistä vangeista siellä päin. Eli se päätti siinä, että laitetaan vähän jotain muuta sinne, että ne pitää tunnistaa ja eristää. Ja varmistetaan, ettei ne radikaalit pääse niin kuin vaikuttamaan siihen. Eli vähän niin kuin parantavampi juttu, ei yritetä sillä, että väkivallalla pääsee eteenpäin. Kaikki tänne kännykkä takaa, kaikki teistä tulee silloin saatte kaiken ja niin poispäin. Ja sitten ne, jotka on teitä vastaan, niin on vääräuskoisia, harhaoppineita ja pakanoita ja niin poispäin. Sä voit mennä ja ottaa niiden tavarat ja niin poispäin vastaavasti. Tämä on, eli tämä on aika normaali, sellainen normaali power trip, niin ihmiset ottaa tämän mieluusti vastaan. Ja mieti, jos vankilassa on tietty prosentti, jotka on oikeasti niin kuin määt säädän päät, niin kuin, että osa ihmisistä on vaan surullisia, niin kuin, että jotain tarkoitusta haluaa olla, tai sitten on vaan vähän niin kuin mielenterveysongelmia ja muita vastaan, tai sitten on vaan niin kuin pahoja ihmisiä. No, niihin pätee ihan mikä tahansa, ne voi vääristää ihan kaiken. Mutta osalle se uppoaa niin kuin
ne saa sellaisen tahdottoman möykyn liikkeelle ja siinä ja sit pitää pakolla sen hallussa. Ihmiset ei uskalla kritisoida tai puuttua sitä, koska siitä voi joutua hemmetinmoisia ongelmia. Ja tarpeeksi fanaatikkoja on, jotka oikeasti rankaisee niitä ihmisiä, jotka rikkoo tätä käyttäytymismetodia ja muita. Sehän esiintyy lännessäkin niin kuin. Muistan, että tämähän on aika normaali käytäntö, millä tavalla pidetään kurissa. Niin kuin sanoin, onhan eri vasemmisto, eri ääri, oikeistoryhmät, kaikki vastaamasti. Tällaiset ääriliikkeet, ne aina pitää kurin kovana omilleen. Ja petturithan on pahempia. Ja niitä sitten rangaistaan sen mukaisesti. Eli tästä on, tämä on yksi piirre, mikä tulee tässä ääritilanteessa ongelmallisesti. Nämä ääri-islamilaiset ja ne veljeskunnat. Vankilassa ne värvää niin kuin tällaisia ja pakottaa ne olemaan niiden eri imaanien tai niiden islamistien palveluksessa ja väkisin. Tai sitten niille käy huonosti tai perheelle tai läheisille. Eli ei kovin hyvä juttu. Ja nyt on puhuttu, miten Ruotsissakin se on alkanut edistyä ja miten erilaiset maahanmuuttajia lähiössä niin kuin näitä jengiväkivaltaa ja muuta. Okei, ne menee vankilaan. Ja jos ne pääsee islamistit vaikuttamaan, hei, niin sitten päättää, että mä pääsen parannuksen. Mä en enää niin kuin kiristä, teen murhia, tappoja, väkivaltaa niin kuin ihan maallisista syistä. Mä teen jostain jumalallisista tai tällaisista ideologisista syistä. Joo, sehän menee tosi hyvin. Nyt niillä ne saa oikeutuksen suoraan Jumalalta, eli niitä ei tarvitse välittää. Olen Suomessakin esiintynyt, niin kuin, tai Neuvostoliitto on kai tutun piten kommunismin ideologia vedessä, piti tehdä karmeita tekoja ja ne hyväksyttiin. Ja se nosti tietynlaisia ihmisiä sinne huipulle. Joo, sehän lupaa todella hyvää. Eli tästä on tulossa hemmetimoinen sotku, jos ne ei saada kurista. Britanniassa emme tiedä, miten pahaksi sotku menee, luultavasti tosi pahaksi. Ruotsissa on jo merkkejä siitä, että se alkaa mennä sielläkin pahaksi. Niin kuin sanoin, ne on yleensä niitä maahanmuuttajien jengin väkivaltaa, samoin koulussa ne pärjää huonosti, valitettavasti. Ja sitten kun ne joutuu vankilaan, ei ne parane, vaan radikalisoituu, ja sitten siitä tuleekin hemmetimmoinen sotku. Joo. Eli katsotaan, miten paljon pahemmaksi tämä voi mennä. Luultavasti aika paljon pahemmaksi. Tässä kaikki. Jatkoja.